Käi vittu, palu Mikk ära tee, palu! Täielik homo, täielik homo, tere! Saad aru ilmselt, ma ei salvestanud ära? Tõesti debiil. Jõi, krattar tuleb. Ei, ta see türa kett! Üha idioot! Täielik debiil, kannab ketsi ka veel! Mida võitsa te häirite? Lõmme kama! Kuule, tõmma nahku rikku, on kämmi. Täielik homo. Täielik homo. Homo! Ja täielik pede! Siinä kuultiin Ruotsin ja Jay Dillon yhdistelmä Working on Meat. Syndra on nyt uudut, kuka se uudut? Minä tota... Vähän erikoinen biisi jotenkin. Ei se huono ollut ja tottakai aina kun puhutaan Ruotsista Dillasta, niin tota... Meikäläisen viisari värähtää ylöspäin. Mutta tota, ei tää mikään vasta uskalta Dilla-biisi ollut. Siinä olisi tää sähkökitaran hommaa se mun mielestä pitkin perille sopinut. No, mutta meillä Lenny Kravitz meininki tosta vielä. Se viisari, very good.